Kuntosali. Mua ei kiinnosta. Mua ei vittu kiinnosta syödä, eikä edes salilla. Mua ei kiinnosta tehdä yhtään mitään. Lääkäri sanoi mulle, että mulla on vähän likinäköä, mut en mä huomaa sitä millään tavalla. Onks mä tulessa? Mä en seuraa ketään turhia bodareita. Mä mietin vaan itse tieteellisillä menetelmillä, mitä mä voisin treenaa, mutta en mä koskaan mene treenaa. Joo, mä tässä taas uudestaan. Mä kuuntelin noin muut tyypit, ne ei osaa yhtään mitään, ne ei tiedä mistään mitään. Ne on ihan turhia tyyppejä. Anteeksi nyt vaan, mut sä oot turha tyyppi. Sulla ei ole mitään akateemista koulutusta. Hei, älä tuu munapää mulle sano hei, mistään akateemisista tutkinnoista. Sä et tiedä yhtään mistään mitään käytännössä, et yhtään mistään.